riisu pois yltäsi Jerusalem murhevaatteesi ja pue yllesi pyhä kaunistus Jumalalta iankaikkisesti. Pue ylles Jumalan vanhurskauden hame ja pane iankaikkisen kunnian kruunu päähäsi. Sillä Jumala on julistava sinun kunniaasi koko taivaan alla. Sillä sinun nimesi pitää kutsuttaman Jumalalta iankaikkisesti vanhurskauden rauhaksi ja jumalisuuden kunniaksi. Nouse, Jerusalem, ja astu korkeuteen, ja katso ympärillesi itäänpäin, ja katso lapsias, jotka sekä idästä että lännestä kootut ovat pyhän sanan kautta, ja iloitsevat, että Jumala on taas ajatellut heidän päälleensä. He ovat jalkaisin vihollisilta viedyt pois sinun tyköäsi, mutta Jumala tuo heitä sinun tykösi korotettuna kunnialla, niin kuin valtakunnan lapset. Sillä Jumala tahtoo alentaa kaikki korkeat vuoret ja pitkät rannat ja laaksot täyttää maan tasalle, että Israel saisi levollisesti vaeltaa Jumalan kunniaksi. Mutta metsät ja kaikki hyvin hajavaiset puut pitää Jumalan käskystä Israelia varjooman, sillä Jumala on tuova Israelin tänne jälleen ilolla, jalolla lohdutuksellansa, laupeudellansa ja vanhurskaudellansa.